Moi, mun nimi on Vesa Perälä ja mä olen Klanetin perustaja yhdessä Mikke Pakvalenin sekä Antti Pasilan kanssa. Me ollaan kaikki erittäin kokeneita suomalaisia startup-yrittäjiä ja tähän mennessä meillä on jo 5 exittiä aikaisemmista firmoistamme. Klanet on oppimisen Facebook. Tuomme oppimisen mukaan sosiaalisen median parhaat elementit, mutta erityisesti suomalaisen pedagogisen osaamisen sekä siihen yhdistetty tekoäly. Tämän kombinaation avulla Klanet oppii ymmärtämään, miten opiskelija oppii ja personoi oppimiskokemuksen jokaiselle yksilölle juuri hänelle parhaiten sopivalla tavalla. Tämä parantaa oppimismotivaatiota sekä tuloksia. Klanetin toimiala on koulutusteknologia, joka on 100 miljardin kokoinen, erittäin nopeasti kasvava globaali markkina. Suomalainen koulutus on tutkitusti maailman parasta, digiosaamisemme on huippuluokkaa ja suomalainen koulutusbrändi avaa ovet ihan missä tahansa. Klanet hyödyntää ja jalostaa juuri tätä koulutusosaamista, mistä Suomi maailmalla parhaiten tunnetaan. Klanetin tiimi koostuu pedagogian, tietotekniikan ja kansainvälisen liiketoiminnan osaajista. Meillä on mukana todella kovia nimiä, kuten Topi Litmanen, joka on tehnyt väitöskirjansa oppimisympäristöistä, sekä tietojen käsittelytieteen tohtori Ilkka Autio, joka vastaa algoritmikehityksestämme. Klanetin toimitusjohtajalla Mervi Palanderilla on puolestaan yli 20 vuoden kokemus kansainvälisestä koulutusliiketoiminnasta. Microsoft, Lenovo, Telefonica, Banco Santander, Oulun yliopisto, Imperial College, Yhdistyneet kansakunnat. Nämä kaikki ja lukuisat muut alansa huippuorganisaatiot tekevät kanssamme yhteistyötä. Klanetilla on asiakkaita ja liiketoimintaa yli 10 maassa. Tavoitteemme on olla maailman johtava organisaatio oppimisteknologian alalla. Tämän tavoitteen saavuttamiseksi sekä kasvumme kiihdyttämiseksi haemme nyt lisää pääomaa. Jos sinä haluat sijoittajana olla mukana hyödyntämässä suomalaisen koulutusosaamisen parasta antia, sinun kannattaa sijoittaa Klanetiin. Koulutus on siirtymässä digitaalisuuteen, tuotteemme on ainutlaatuinen ja kasvumme erittäin merkittävää tähän asti. Microsoftin koulutusjohtajan mukaan Klanet on parasta, mitä oppimiselle on tapahtunut koskaan.